kansalaiset, olette saapuneet maanantaipäivän kaupakassivideon pariin. Katsotaanpas, mitä me tällä kertaa saimme aikaiseksi ostaa. Aloitetaan herkkujen herkulla. Lisää valoa. Tämmöisiä kananpojan kypsää fileliä. Tämä oli minisi 30% oli tämä. Niistä naapurista on käyty kanat lapsimassa. Siinähän sanotaan, että naapuriin maalaiskana. Tämmöisiä hienoja palasia. Sitten vakio. Leivän päälle ja mössöön. Sitten illaksi yksi, ja kolme. Oho, yksi oli erilainen. Sitten otamme testiin, noin, helvetti. Sitten otamme testiin tämmöistä. Uutta. 300 gramman astia, 1,75. Noin. Ja sitten astamme sokerilitkua. Noin. Tätä voi panna vaikka kotiviiniin. Noin. Ja lipeä. Se on aina loppu. Tämmösiä vaasalaisia, mistä oli joku käynyt miekalla pätkimässä palasiksi täällä. Noin. Sitten myöskin illaksi. Kalja. Minusta oli halpaa, kun 224 oli tölkki. Tämä on tämmöistä 4,5% olutta. Ja eihän se homo tarkemmin. No, kumminkin. Tämä on pint, eli 0,568 litraa. Ja sitten pitäähän nuo vehkekin jollakin pestä, niin panostetaan nyt kerrankin ja ostettiin sitten tämmöistä. En tiedä, näkyykö tuosta, mutta tällä tuoksuu hyvälle vaikka nenän karvat, jos siltä tuntuu. Ja sitten ostimme tuomoista ananasviipaleita. Näitä pannaan ruoasekkaan seuraavaan evääseen. Ja kaksin kappaleen sitten ostimme tämmösiä vaaleita tonnikaloja. Öljys! Tässä on rohe! Tässä on 100 grammassa niin 27 grammaa roheina. Noin, siinäpä on ne. Hyvin pitkälti nämä ostokset. Yllättävän kallis pussukka oli, kun ei oikeastaan niinku mitään ihmeellistä ostanut, mutta melkein 20 maksoi nämä ostokset. Että koitin mukaan vahingossa katella, että eikö mukaan olisi halapaa, niin paaskan marjat. Spanuilla pärjää sitten, kun tekee ruoan vielä siihen kylkeen, niin. Tervetuloa tuplakauppakassipläjäyksen toiseen osioon. Keskiviikon täydennyssatsit lähtee tästä. Katsotaanpas. Otetaan tämmönen pieni zoomi tässä. Näin ja ensimmäisenä kassista löytyy kirjolohipyöryköitä. Ja sitten tehdään maitoon pikkuinen muutos ja punaista maitoa. Yksi purkki. Ja sitten sokerilitkua. Tuon kotiviinihommat on taas nyt kyllä mennyt taas aivan pystyyn.
höpöksi sitä, kun on nyt. Nyt joo, tuosta lisää. Noin. Ja uutena lisäyksenä tuoteperheeseen takapuolen rammutuskeittoa. Elikkä härrikeittoa. Tää vaan koettaa varoita, sieltä ei mikään hyppää nennää. Kuva vois kuvitella, että on vetänyt herneet nokkaan. Sitten pastasoosit kyllä. Ja mitäs meillä muuta oli? No joo. Sitten vähän me ostin vähän musiikkia. Tuommosen Rainbown Best of -kokoelma. No yksi levy, 16 biisiä. Sitten Ramonesin Best of the Crystal Years. Ja siinäpä on kans yksi levy, tässä on 18 biisiä. Niitä saapi sitten tuossa, kun rällää kylilläni autolla, niin niitä voi sitten kuunnella rommutta. Mullahan ei täällä ei oo ei oo CD-soitin täällä kotona semmoista niinku mallia radio, että kyllähän noissahan on noissa Blu-ray-soittimissa kyllä on sitten ja tietokoneessa, mutta minä en oikein ole semmonen henkilö, joka kuuntelisi kotosilla kovin hirveästi musiikki, että kyllä ne tulee kuunneltua sitten autossa, kun on liikenteessä. Mutta joo, siinä oli keskiviikon kauppakassi täydennysostokset, niin tästäpä on nyt sitten, joo. Hyvä sitten taas lopetella video näihin kuviin.